mitä puhut tänään aiot varmaan vastata kysymyksiin. Onko se, mitä tässä kerrotaan, mitä sinä tuossa lehdessäkö? Kun en ole tietoinen, mitä siinä lehdessä kerrot. No niin, no joka tapauksessa. Jatkan vielä sen. Palautatko mulle mieleen? Minä en valitettavasti muista. Sinä olet Karlsruhessa ja Kuopiossa. Oliko näin? Joo. Opiskellut Kyllä. laulua. Mutta sanotko tarkemmin? Joo, toki. Että mun opinnot alkoi tuolta, no jo pienestä tytöstä, mutta se, että Sibelius Akatemia Kuopio, kirkkomusiikkiosasto. Just näin. Kyllä, ja sitten sen jälkeen niin lähdin sinne Karlsruhen musiikkiyliopistoon ja siellä opiskelin lead-laulua, eli olin semmoisten lead-mestareiden luokalla. Ja vielä yksi, jos suodaan. Aiheuttiko se jotain nopeampaa tempoa asiassa päätös, että sinä esiinnyt Savonlinnassa kesällä 2006? Päätös, että bändi... Niin, oliko se jotenkin vauhdittaja? Minä vain kysyn. No toki ensi vuosi oli koko bändille oli bändille vapaa vuosi. Ja kaikki me bändin jäsenet, niin me oltiin tehty jo suunnitelmia ensi vuotta varten, että me ollaan muusikoita ja me kukaan meistä haluttu levätä laakereillamme, niin mullekin se oli itsestäänselvyys, että hitsi vielä, jos Savonlinnan oopperajuhlat tulee tarjoamaan mulle näin hienoa konserttia Raimo Sirkien kanssa, niin toki mä otan sen vastaan. Ja eihän siinä, en mä nähnyt sitä niin kuin tarpeelliseksi oikeasti, että mä olisin bändin kanssa tästä asiasta tarvinnut edes puhua. Hekin ymmärsivät varmasti tämän. Siellä yksi, milloin konsertoitko ja millä ryhmillä Pohjois-Suomessa, jolla tarkoitan Oulun ja Lapin ääniä? Voi, se olisi aivan ihana, koska mä oon matkustellutkin Suomessa liian vähän ihan oikeasti. Mutta se, että nyt tämä joulukonserttikiertue, mikä tulee tässä vain nämä kaksi konserttia Suomessa, niin se saa jatkoa sitten ensi vuonna, 2006. Että sen mä olen suunnitellut silleen, että nyt kun mä konsertoin nämä pari konserttia Suomessa ja teen sitten sen loput konsertit Euroopassa, niin seuraavan kerran ensi vuonna tulen tekemään Suomessa konserttikiertueen. Tarkoitatko joulukonserttia vai Joo, tätä joulukonserttia. Ja tää on, no eihän mä nyt toki tulevaisuudessa ainoastaan joululauluja tule laulamaan, se on ihan selvä, mutta se, että tää joululaulu tai jouluhomma on semmoinen pitkä paketti koostuen näistä mun sinkuista jo viime jouluna julkaistuista ja nyt tästä kiertueesta. Ja ensi vuonna teen joulualbumiin ja sitten joulualbumiin myötä taas kiertueen. Ja se kiertue tosin on sitten Suomessa tarkoitus pitää, että toivottavasti niin paljon ja eri puolilla Suomea kuin mahdollista. Kyllä. Niko Kivelä, Uuden Kissin aamutulilla oikein. Terve. Huomenna. Huomenta. Tapauksessa, jos herra Holopainen käy sinua vastaan, niin mitä sanoisi? Koska ihan selkeästi sulla on kuitenkin hirveän moni asia vielä sekaisin. Totta kai. Ensimmäinen asia, mitä sanoisit herra Holopaisen? Herra Holopainen. Jaa. Aika mielenkiintoinen kysymys kyllä, minkä esitit, koska sä olet esille kuitenkin, että on semmoinen aloita kiitos, mutta... Joo, onhan tämä tosi sekava tilannehan tämä on, se on ihan selvä juttu, että tosi sekavasta tilanteesta on kysyä ja siitä, että mä en ollut hänen kanssa, en ole ollut yhteydessä tässä. Ja jos mä nyt hänet tapaisin, niin kyllä siinä varmasti molemmat miettis, mitä siinä sanoisi. Et en ole tosin tätä asiaa miettinyt. Toinen kysymys. Ei seuraa siirrytään, vaikka hänellä oli. Moi. Millaisena sä näet Nightwishin tulevaisuuden? Voisiko joku bändin jäsenistä, esimerkiksi Marko, vetää siis jatkossa? Tai luuletko, että sen tulevaisuuden? No, toki se fakta, että miten he mulle kirjassa ilmoittivat, että he jatkavat uudella naissolistilla. Liekkö sitten niin, että tosi en tiedä, mutta Markohan on ihan loistava laulaja, siis se, loistava muusikko ja oli niin kuin näiden vuosien aikana silloin, kun hän tähän rykmenttiin mukaan tuli, niin mulle äärimmäisen iso tuki.
että mä sain olla toisen laulajan kanssa tehdä töitä siinä samassa bändissä. Se oli ihan mielettömän hieno asia. Näitä niin sanottuja laulajan ongelmia pystyttiin jakamaan toistemme kanssa henkisellä tasolla. Ei meillä koskaan tullut sellaista. Mä jännitin sitä hänen ensitapaamista. Toki hänet olin tavannut ennen, mutta sitä, että studioon mentiin laulamaan ja sitä laulukokemusta hänen kanssa mä jännitin todella paljon. Että, koska mä tiesin, että hän on guru. Hän on jo 20 vuotta niin kuin oikeasti heavy metallia tehnyt ja mä olin sellainen pikkulikka ihan niin kuin keltanokka tässä heavy metallissa, niin sen takia mä jännitin sitä, mutta ei meillä koskaan tullut mitään kilpailua eikä mitään, ei päinvastoin, se oli ihan mielettömän hieno juttu. Mutta Nightwishin tulevaisuudesta, niin kyllähän siinä mielessä sitten kuvio muuttuisi aika paljonkin, jos Nightwish jatkaisi miessolistilla. Kyllä mun sen mielestä niin se muuttuisi aika radikaalisti silloin. Mutta menee ja tiedä, näinhän se on. Mikael Pekka seurasi. Moi. Haluatko sinä ottaa mitenkään popin tai hevin tai rockin tekemistä, vai laulatko tästä eteenpäin lasaria? Tai joululauluja, No ei, ei. Mulla on ihan selvä suunnitelma siitä, että kun kerroin tästä soloalbumista tai solourasta ylipäätänsä, niin mä oon alkanut neuvottelemaan levyyhtiöiden kanssa itse asiassa Euroopassa siitä, että minkälaista musiikista se sitten tulisi koostumaan tää mun sooloura. Ja täytyy mun tässä sanoa kyllä se, että oikeasti mä en tule unohtamaan niitä heavy musiikkidikkareita ja niitä mun faneja ympäri maailmaa, että en tule julkaisemaan heavy metallialbumia varmastikaan, mutta että niitä elementtejä, mistä mä oikeasti rupesin dikkaamaan ton ajan niin kuin rankkaa kitarasoundia ja rumpusoundia ja mä tulen käyttämään niitä musiikissa, joita tulen tekemään. Ja sit mä hyödynnän siihen toki sen mun klassisen pohjan ja sen koulutuksen ja oman persoonani, että siitä tulee vähän sellainen jännä soppa, mitä ei vielä tänä päivänä ole markkinoilla ja mä toivon, että ei vielä silloin, kun mä tulen tekemään tätä asiaa. Kierros se yhteistyö, kenen kanssa? Vielä ei, että se on käsitteillä, mutta ei vielä. Kerro. Satu risteli Radio Citystä. Miten sä luulet, että miltä susta tuntuu, jos joku Nightwish löytää uusi naislaulaja ja konsertissa heitetään esimerkiksi Bless the Child uudella naislaulajalla? Siis ensinnäkin mä menen sinne konserttiin ja kuuntelemaan. Mä palaan halusta. Ja ei siis, mä oon varmaan äärimmäisen ylpeä siinä vaiheessa siitä, että mun tilalle on tullut joku toinen ihminen ja oikeasti hypännyt siihen niin kuin mun pöksyihin kaiken tämän 9 vuoden jälkeen ja tekee sen suorituksen siellä. Mä oon siitä ihmisestä tosi ylpeä. Ja mä koen sen, että mä olen niin kuin jotenkin täysin sitä mieltä, että näin pitää tulla tapahtumaan. Kerro. Minua kiinnostaa sitoutumisen aste. Sä sanoit, että sä olit erityisen sitoutunut Nightwishiin, mutta sä et ilmeisesti kuitenkaan koskaan käynyt esimerkiksi harjoituksissa. Miten sitoutuminen on tällä tavalla mahdollista? No, Nightwish oli bändi, joka ihan alkuvaiheesta asti, ihan ensimmäistä demosta asti, niin toimi tietyllä tavalla. Siis me ei, niin kuin, sitä kuviota ei muutettu tuossa matkan varrella. Ja kun nyt bändi puhuu siitä kirjankin välityksellä, että mä en ollut koskaan valmis tulemaan heidän kanssa harjoituksiin, että heitä ei haitannut se. Mutta olihan se jollain tavalla haitannut, koska sitä mainitaan. Mutta se oli vaatinut heiltä sen 9 vuotta ja sen kirjeen, että he tulivat sitä mulle kertomaan. Koska se, että ensimmäinen demo ja se käytäntö, millä tavalla asioita hoidettiin, niin mulle toimitettiin se demo ja lyriikat ja sitten mä hoidin sen kotona niin harjoittelemalla. Menin bändin kanssa menin vasta studioon laulamaan ja sitten harjoiteltiin bändin kanssa kiertueelle. Tää oli tää käytäntö. Ei se, kun se on jo se 9 vuotta, niin se ei se tuntunut oudolta. Ei siinä.
Mutta Nightwish ei koskaan sellainen niin kuin bändi niin kuin sanoit, että se varmasti teistä kuulostaa oudolta, että miksi näin, että miten tämä on mennyt näin, mutta se on niin kuin aina toiminut niin. Että olisiko se ollut se sitten se, olisiko se ollut se lopputulos erilainen tilanteessa, jossa oltaisiin koko porukka toimittu eri tavalla? En tiedä, mutta näin vaan meni. Paus Veijo, hyvää huomenta. Hyvää päivää. Sitä kysyisin jatkossa, jos miten sydämestäsi voisit vielä laulaa heviä. Ajatellaan, jos tulisi tämmöinen ehkä toinen vastaava kuin Herra Huun omine ideoineen sitten ja tuntisit hänen kanssaan sitten tällaista musiikista sielujen yhteyttä, sympatiaa. Voisitko ajatella, että perustaisit bändiin tällaisen Herra X:n kanssa sitten säveltäjät sanovat näin sun huunia? Vai olisitko ottanut opiksi sitten tästä ihmisyydestä? Kyllähän mä nyt toki tästä jotain opin. Kyllähän tää on tosi, että mikä ei tapa se vahvistaa ja se pitää kyllä näihin rankkojen viikkojen ajatuskulun ja se mitä on päässä käynyt, niin kyllä se pitää kyllä se paikkansa se sanonta. Ehkä sitä, että jos nyt joku ihminen tosiaan säveltäjä heavy-musiikin puolelta tulisi ja pyytäisi mua laulamaan bändin, se on jo tapahtunut tässä tämän parin viikon aikana. Mä oon aika varovainen sitoutumaan tällä hetkellä mihinkään jo sellaiseen, mikä on jo olemassa. Mutta ajatellut sydän lähtee viemään. Niin. Joo, no. Mulla on muusikon sydän ja laulajan sydän. Ja oikeasti kyllä mä sydäntäni oon seurannut näidenkin vuosien aikana. Onko sinulla tahdistin kanssa? Mitä te? Onko sinulla tahdistin se balanssi? Ei ole vielä onneksi luojalle kiitos tahdistinta tarvittu. Mutta se on vähän sellainen juttu, että en ole ajatuksia uhrannut tälle asialle vielä.